Tervetuloa mukaan ja lähdetään harjoittelemaan teemasta luonto ja ympäristö tänään vähän keskitasolla tehtäviä. Ja ihan ensin mä haluaisin näyttää teille tällaisen lämmittelytehtävän. Tässä on muutamia sanoja, joissa on metsäidea. Valitse täältä yksi sana ja kerro mulle, mitä se tarkoittaa. Nyt kuka vaan haluaa olla eka, niin voit aloittaa. Sillä on monta sanaa. Ihan vapaasti voit valita minkä vaan. Minä voin aloittaa. Ole hyvä. Minkä sanan valitset? Minä voin selitä, kun metsässä on paljon puita ja ei voi kävellä puun välissä. Minkälainen metsä se on? No, oliko se Maria, oliko se tiheä metsä? Joo. Se kuulosti tiheältä metsästä. Metsä, jossa on vaikea kulkea. Voisi olla myös synkkä metsä. Se voi olla myöskin sellainen, että siellä on tosi paljon puita ja sä et voi siellä liikkua hyvin. No, entäs Liina, haluaisit sä selittää yhden sanan näistä? Onko mahdollista avata mikrofoni? Onko Liina siellä? Joo. No niin, joo. Eli se liittyy historiapuu, esimerkiksi on vanha puu. Mm-hmm. Yksi vanha puu. Ei, poita, monta. Okei. Okay. Mm-hmm. Minkälainen se voisi olla? Vanhoja puita. Onko se puun eka? Joo. Onko? Aha, okei. Okay. Joo, no se voi olla. No, mä kysyn pari kysymystä. Jos Saleh, haluatko Saleh vielä? Joo, mitä? Joo. Osaatko selittää jonkun näistä sanoista? Metsä eläimiä. Mm-hmm. Mitä siellä? Mitä Marja ne ovat? Marjametsä. Voi mennä metsään keräämään marjoja ja sieniä. Okei, joo. No. Eli marjametsä. Joo, menetkö? Menen vaan, joskus. Joo, minä haluaisin myös mennä, mutta nyt ei ole ollut aikaa tarpeeksi. Joo, marjametsä. Kantarelia, seiniä, keräämään. Joo, ja silloin se voisi olla, jos tämä on marjametsä, niin silloin voidaan puhua, että se on sienimetsä. Eli on hyvä sienimetsä minun talon takana. Esimerkiksi. On kantarelia myös siinä. Joo, voi olla. Keltaisia. Joo, onko paras sieni sinun mielestä? Se. Joskus minä käyn ravintolassa, se tulee kantarelipizza esimerkiksi. Joo. Mä ajattelen monet asiakas haluavat syödä. Joo. Se mausteinen. Joo. Se on herkullista. Herkullista, joo. Joo. Hyvä. No Maria, mikä on ikimetsä? Mitä sä ajattelet? Mikä on ikimetsä? Onko se vanha metsä? Tosi vanha. Sellainen kuin ikuinen. Joo. Kukaan ei tiedä, kuinka vanha se on. Se on melkein ikuinen metsä, eli se jatkuu. Ikimetsä. Joo. No entäs Liina? Joo, anteeksi, sano vaan. Varmaan se on kauan sitten. Joo, kyllä. Se on, joo, sellainen historiallinen metsä, missä on todella vanhoja puita ja ei ehkä ole hoidettu niin paljon. No Liina, mikäs on satumetsä? En tiedä, anteeksi, koska en kuulu. Tämä on uusi esimerkiksi. Uusi sana. Tiedätkö, mikä on satu? Joo. Joo, ja no kerro mitä ymmärrät, mitä on satu. Eli esimerkiksi se liittyy sama kuin rodaja, satu. Mm-hmm. Joo, eli esimerkiksi on vanhoja ja metsejä voi olla. Ja luetko sä sun lapsille esimerkiksi illalla joku tarina tai satu? Joo. Joo. En tiedä, onko sun kotimaassa tavallista, että on satu ja siellä on usein metsä. Mutta joo on. Okei. Okay. No se on sama myös Suomessa, että tosi paljon on satuja, jossa esimerkiksi lapset menevät metsään tai eläimet asuvat metsässä. Joo. Satumetsä on... mutta en tiedä, mitä voi silittää esimerkiksi. Joo, mutta se on sadun metsä. Eli se siinä tarinassa voi olla sellainen, se voi olla tosi erilainen metsä, joku kaunis, ihana metsä. Joka Satun henkilön minun elämä on Robin Hood esimerkiksi. Esimerkiksi Robin Hood oli siellä satumetsässä. Joo. Niin. Joo. Hei Sale, selitä mulle, mikä on sademetsä. Sademetsä? Se on sadeinen metsä. Niin, mutta missä maassa? Onko Suomessa? Suomessa ei ole. Ei ole. Onko se Amazon? Joo, Amazon voi olla. Joo. Eli sellainen metsä, jossa on paljon ilmassa, on paljon prosentteja vettä ja paljon puita, ne hengittävät paljon siellä. Mutta Suomessa ei ole sademetsä. Suomessa mekin on hyvin sata. Joo, Suomessa kaikki metsät ovat sademetsiä, mutta ei tässä ideassa. Okay. Suomessa sataa vettä, mutta sademetsä on tropiikin metsä. No niin. Joo, hyvä. Okei. No niin, sitten mennään eteenpäin ja vähän sanoja, eli havupuut on ne puut, missä on ne piikit, neulaset, mänty, kuusi, kataja esimerkiksi. Ja sitten lehtipuut on ne, missä on lehtiä. Mitä lehdet tekevät aina syksyllä? Mitä tapahtuu? Anteeksi, sanotko vielä uudestaan? Mä en ole varma, kuulinko. Ne putosevat. Joo. Eli esimerkiksi tässä kuvassa lehdet muuttuu keltaiseksi, oranssiksi, punaiseksi ja sitten ne kuolevat ja putoavat. Lehtipuut on sellaisia. Ja mä näytän ihan nopeasti pari sanaa. Eli täällä on, myös ykitestissä ei tarvi tietää puiden nimiä. Se ei ole ehkä enemmän, että mitä sä voit tehdä puilla, mutta täällä on mänty, täällä on kuusi, koivu, tässä on kataja, puu, täällä on pihlaja, tammi, vaahtera. On erilaisia puita ja nämä ovat lehtipuita ja sitten kataja, kuusi ja mänty ovat niitä havupuita. Eli nyt kun puhutaan metsästä, niin voi olla, että tarvitset vähän näitä sanoja. Ja on erilaisia metsiä ja metsäsanoja. Me voidaan tulla katsomaan tänne, jos tarvitset, kun puhut jonkun näistä sanoista. Tässä on hakkuuaukea, eli sieltä traktori, kaivinkone hakkaa kaikki puut pois ja ei ole metsää enää ja suo on se, missä on paljon vettä, eli Täällä on ihan pieniä puita ja sitten, mikäs tämä marja on, mitä kasvaa suolla? Oletko maistanut? Lakkaa, lakoita. Tykkäätkö? Ei. Et tykkää, joo. Paljon C-vitamiinia se on. Joo, mutta suolla kasvaa. Suolla. Eli se suometsä on vähän erityyppinen. Siellä on paljon vettä maassa. Ja se on lakka. Joo, ja nyt emme tee lämmittelytehtäviä enempää, vaan mennään ihan suoraan tänne meidän tehtäviin. Nyt on situaatioita. Ja ehkä Maria, sä voit aloittaa. Tämä numero 1 on sulle. Sä tapaat metsässä ihmisen. Hän on eksynyt. Nyt sä saat ehkä, mä voin antaa sulle vaikka 25 sekuntia aikaa sanoa, mitä sä puhut hänen kanssa. Mitä sä puhut hänelle? Oletko valmis? Joo. Okei. Ja odotas, mä laitan vielä vähän. No ehkä tuo 36 on hyvä ja otetaan sininen väri, niin katsotaan näkyykö se hyvin täällä. 25 sekuntia aikaa, eli nyt on situaatio ja sä puhut ehkä tälle ihmiselle, joka on metsässä eksynyt. Aloita, ole hyvä. Hei, minä näin, että sinä nautaa eksiksessä. Olitko uusi kaupungissa? Minä voin auttaa, koska nyt on illalla ja metsässä on niin pimeä. Minä voin auttaa sinua. Tule mukaan. Ja nyt olisi 25 sekuntia. Joo, eli tule mun mukaan. Mä voin tule mun mukaan. Metsässä on pimeää, sä sanoit. Joo. Kyllä, tule mun mukaan. Hän on ehkä pelästynyt siellä. Ja oletko sä uudessa kaupungissa? Ajattelen, että se on ihan hyvä tällainen detalji, millä sä voit kertoa, että olet ymmärtänyt tämän tehtävän hyvin. Joo, selvä, hyvä, kiitoksia. Ja sitten Liinalle toi numero 2. Taas eksyminen, eksynyt, mutta nyt sinä itse olet eksynyt ja sulla on tosi kylmä, on pimeää, susi ulvoo ja pelkäät, että karhu on lähellä. Ja nyt sä soitat ehkä sun miehelle tai sit sä soitat 112. Mitä sanot? Oletko valmis, Liina? Joo. Aloita, ole hyvä. Hei, mä olen eksynyt metsässä. Mulla on tosi kylmä. Minua pelottaa tosi paljon. Voisitko auttaa minua? Mä en tiedä, mä sama olen, mutta mulla puhelin voi käyttää sitä ja sitten tarkistaa, missä mä olen. Kiitos. Eli mitä sun puhelimelle on tapahtunut? Eli esimerkiksi GPS, mutta... Joo. Joo, mun puhelin, esimerkiksi GPS ei toimi. Okay. Tai sitten voi sanoa, että se ei paikanna, se ei löydä paikkaa. Yeah. Ei toimi, se ei paikanna tai sitten löydä paikkaa. Monella tavalla voi sanoa, joo, kyllä. Sitten hän varmasti kysyisi sinulta, että tarkempia tietoja siitä, että missä paikassa sä olet. Hyvä, kiitoksia. No sitten Sale, sulle tulee numero 3 ja sä tapaat, sä olet lenkillä. Tiedätkö mitä tarkoittaa lenkillä? Joo, lenkillä. Kyllä. Ja voi olla, että sulla on itsellä koira, en tiedä onko, mutta sä tapaat lenkillä. Okei, okay. Joo. Siellä joku nainen tai mies ulkoiluttaa koiraa, hän on lenkillä koiran kanssa ja sä haluat ottaa kontaktia hänen kanssa. Ja mitä sä sanot? Oletko valmis? Olen. Aloita, ole hyvä. Moi. Mitä kuuluu? Onko hieno koira, mistä sä ostit ja onko sinä tykkäät koirasta leikkeilemään, olkoille, onko se kotona myös sinua jännittää ja vaikuttaa sinua? Kiitos. Joo, eli moikka, mitä kuuluu? Sulla on tosi hieno koira ja sit sä kysyt, mistä sä olet ostanut sen. Ja ehkä sä voit kysyä, kuinka kauan tai kuinka vanha se koira on, kuinka kauan se on ollut. Ja tykkäätkö sä lenkkeillä koiran kanssa? Ootko Sale huomannut, että suomalaiset eivät normaalisti ota helposti kontaktia muuten, mutta jos he on koiran kanssa, niin he aika helposti alkaa keskusteleen. En huomannut. Sä voit kokeilla. Se on aika tavallista, että kun koiran kanssa on lenkillä, niin silloin keskustelu alkaa. Joo, tässä on yksi esimerkki, mitä sä voisit sanoa. Hyvä, joo. Kiitoksia. No sitten Maria, sä olet metsässä poimimassa marjoja tai sieniä ja siellä on toinen marjastaja tai sienestäjä. Mitä sanot hänelle? Oletko valmis? Wow. Joo, voitko puhua? Onko paha tilanne? Joo, nyt on vähän paha tilanne. Joo, mä kysyn sulta myöhemmin. Eli okay, jos Liina, voitko sä puhua nyt? Okei, joo. Joo, okei. Aloita, ole hyvä. Hei, näyttää hyvältä, että sulla on kori on täynnä marjoja, sieniä. Mistä sä poimat sitä? Onko se lähellä? Voisitko näyttää minulla, missä paikka sinä poimat sieniä ja marjoja? Joo. Mistä paikasta sä löysit näin paljon marjoja? Okay. Sun versio on ihan hyvä. Voisitko näyttää, missä paikassa on marjoja tai mistä paikasta sä löysit marjoja tai sieniä? Joo. Näyttää tosi hyvältä. Mistä sä poimit ne? Näin. Hyvä. Myös metsässä, jos tapaa toisen ihmisen, niin siellä on aika helppo aloittaa keskustelu. Mitä? Saanko kysyä koirasta kysyä, minkä rotuinen hän koira? Joo, on? Se on hyvä kysymys. Joo. Saanko selittää sen? Saanko selittää? Joo, sopii. No. Mä kirjoitan vaikka tähän, että ja tämä on parempi kysymys kuin mitä sun aikaisemmat kysymykset, eli minkä rotuinen se on. Se on tarkka, konkreettinen kysymys ja saanko silittää? Joo, sitä? Silitään. Joo, saanko silittää sitä? Joo, erittäin hyvät kommentit ja kysymykset ja työn aika sellainen luonnollinen, mitä hyvin usein kysytään. Tuossa, mitä Liina sanoi, niin tavallisesti jos ihminen käy marjassa tai sienessä, niin hänellä on joku suosikkipaikka, salainen marjapaikka, että voisitko sä näyttää mulle, missä sun suosikkipaikka on. Voi olla, että sienestäjä tai marjastaja ei halua paljastaa, ei halua kertoa, missä hänen spesiaalpaikka on. Mennään tästä eteenpäin. Eli anteeksi, ei kannata kysyä häneltä tätä kysyä. Eli voisitko näyttää ykitestissä sun täytyy kysyä. Mutta onko se hyvä idea, jos mä kysyn, voisitko näyttää minulle mihin voi sinä löysit? Kyllä sä voit kysyä, mutta voi olla, että sä et saa vastausta. No okei, joo. Aina voi kysyä, mutta sitten tosiaan hän, jolla on salainen paikka, niin hän voi sanoa, että no en minä kerro sinulle, se on minun salainen paras marjapaikka. Minä haluan itse kerätä kaikki marjat sieltä. Joo, tiedän totta. Joo, kyllä, mutta aina kysyä voi, se on ihan ok. Ja tehtävässä täytyy kysyä. Otetaan täältä yksi. Tämä, mikäs Maria sun tilanne, voitko nyt puhua? Vai otetaanko Sale tässä välissä? Mitä opetaan? Joo, otetaan sinut ennen Maria. Marialla on siellä, lapset ovat iltapuuhissa, niin ota sinä tämä 9. Eli sinä haluat järjestää moottoripyörätreenit lapsille metsässä, joka on lähellä. Ja sitten se metsän omistaja on sun ehkä kaveri tai tuttu. Sä haluat kysyä, saako organisoida, saako järjestää treenit. Mitä sanot? Joo, hei, tässä olen Sale. Mulla on kysymys. Haluaisin järjestää moottoripyörätreenit lapsen kanssa. Saanko lupa teiltä vaikka ensi viikolla lauantaina 20. päivä iltapäivällä kello 4 jälkeen? Ensi lauantaina 4 jälkeen sun metsässä. Joo. Okei. Okay. Sinun metsässä. Joo, eli mä laitan tuohon, niin näkyy vähän paremmin. Mulla on kysymys, mä haluaisin järjestää moottoripyörätreenit ensi lauantaina 4 jälkeen sun metsässä. Ja mikä se oli se kysymys? Sopiiko? Saanko? Otan luvan sinulta. Joo, saanko luvan sinulta? Se on tärkeää, että sä kysyt sen kysymyksen. Ja okay. Nyt kun, jos sulla on 25 sekuntia aikaa, niin voi olla, että sulla tulee vähän ehkä kiire siinä, niin ehkä jätä tämä mulla on kysymys pois. Sun ei tarvitse sitä sanoa, vaan hei, tässä on Sale. Mä haluaisin järjestää moottoripyörätreenit ensi lauantaina 4 jälkeen sun metsässä. Saanko luvan? Koska tämä on tärkeä. Tämä mulla on kysymys. Se ei anna informaatiota, koska automaattisesti sä kysyt siinä. Niin. Mutta koska siinä on... Olen varmaan tippunut, mä sanon moottoripyörätreenit lapsille. Joo, se on hyvä olla myös. Joo. Mutta aikalimitti on se 25 sekuntia, niin se on aika lyhyt aika. Mulla on vähän huono paikka, sen takia vähän. Joo. Jos mä olen kotona, mä ihan hyvin selitän. Joo, okei. Okay. Loistavaa. Työssä, sen takia no niin, joo, ei voi keskittyä. Kyllä. Joo, ei voi keskittyä niin hyvin. Niin. Mutta ihan hyvä vastaus oli tämäkin. Kiitos, Sale. Kiitos teille. Joo, entäs Maria? Nyt olisi sienikeitto. Okei. Okay. Joo. Ehditkö jo katsoa tämän tehtävän 10? Okei, minä voin yrittää jo. Joo, okei. Okay. Laitan sulle taas ajan, eli aloita, ole hyvä. Okei. Okay. Hei, minulla on kantereilla kotona paljon ja haluan laittaa hyvää sienikeittoa. Voisinko kertoa minulle sinun lempiresepti keitiosta? Joo. Kiitos. Okei. Okay. Joo, ei tarvi enempää, se riittää ihan hyvin. Mulla on kantarelleja kotona paljon ja mä haluan laittaa hyvää sienikeittoa. Voitko sä kertoa sun lempireseptin? Se riittää ja se on ihan ihan tosi hyvä vastaus, ei tarvi yhtään enempää. Kiitoksia. Eli nämä olivat nyt situaatioita, tilannetehtäviä ja nyt lauantaina niitä tulee aika monta nopeasti sulle. Voit vähän tutustua näihin, mutta näyttää siltä, että menee ihan hienosti. Mennään eteenpäin. Mulla on täällä erilaisia metsäsanoja. Jos tarvitaan, niin me voidaan palata näihin sanoihin myöhemmin. Mutta otetaan nyt yksi kertomistehtävä. Ja sä voit nyt katsoa, tässä on monta vaihtoehtoa. Lauantaina kertomistehtävä on puhetestin ensimmäinen osa ja sä saat kertomisen tehtävään. Sä saat 1,5 minuuttia aikaa ja sä saat valmistautua normaalisti noin minuutin. Voi olla joskus 1,5 minuuttiakin valmistautumisaikaa. Eli sitten sulla voi olla paperi ja sä voit vähän valmistella sitä sun vastausta. Nyt meillä on vaihtoehtoja tässä, mutta ykitestissä siellä on tavallisesti vain yksi. Ja nyt katso tästä listasta yksi, mistä sä kerrot 1,5 minuuttia nyt tänään meille. Voit ihan vähän aikaa miettiä ja jos haluat kysyä, mitä tarkoittaa, niin voi kysyä. Siellä on, mitä voi harrastaa metsässä ja metsä rauhoittaa, se on meditatiivinen. Ja sitten, mitä metsä merkitsee suomalaisille tai kaikille ihmisille. Tuossa on ehkä kritiikkiä, eli sitä metsää. Kun me katsottiin, täällä oli se, missä meillä oli avohakkuu, eli se oli tässä, eli kommentti siitä, että metsää kaadetaan liian paljon, jos haluat kritisoida sitä, voit kertoa siitä vähäsen, se on ehkä, se voi olla myös mielipide, mutta nyt kertomisen tehtävässä ei tarvitse vielä sanoa, mitä mieltä sä itse olet, vaan enemmän niitä faktoja. Ja sitten turismista ja sitten marjanpoimijat. Suomessa aika paljon on ollut ihmisiä toisista maista, tulee keräämään kesätöihin marjoja metsistä. Miten tällaisia marjanpoimijoita voisi saada lisää? Niin nyt mä höpötän tässä koko ajan, mutta jos joku teistä olisi valmis kertomaan jostakin näistä teemoista 1,5 minuuttia, niin saa puheenvuoron. Kuka vaan teistä on valmis ensin? Onko? Liina, Sale, Maria. Se on aina vaikea, kun täytyy valita yksi. Että se voisi olla hyvä, että mä vain antaisin sinulle jonkun teeman, mutta nyt voit tänään valita. Anteeksi, joku kysymys, mutta mä ymmärrän, mutta huudetaan, mitä tarkoittaa? Eli F. F, joo. Tämä on sellainen, joo, hyvä kysymys. Eli niin metsä vastaa, kun sinne huudetaan. Eli jos mä huudan kovalla äänellä, okay. Ja sitten sieltä tulee kaiku takaisin, se eko. Tulee kaiku takaisin. Ja tässä on sellainen symbolinen merkitys. Esimerkiksi jos minä olen ystävällinen sinulle, niin sitten sinä vastaat samalla tavalla, sinä olet ystävällinen minulle. Niin tämä on sellainen metsäfraasi. Siinä on symboliikkaa. Eli jos sinä olet hyvä toiselle ihmiselle, toinen ihminen on hyvä sinulle. Jos sinä teet jotakin pahaa, voi olla, että toinen ihminen tekee sinulle pahaa. Niin, joo. Niin metsä vastaa, kuin sinne huudetaan. Voinko mä valita metsä D? Kyllä, joo. Mutta olisitko... on paljon fraasia, mä haluan kokeilla. Joo, ei haittaa. Siksi me olemme täällä. Harjoittelemme, eli ei tehdään se, mitä tänään onnistuu. Ja nyt sä saat 1,5 minuuttia aikaa. Mä näytän sulle ehkä täältä kännykältä vain, koska mulla on nyt tämä PowerPointti tässä. Niin aloita puhuminen nyt, ole hyvä. Mun mielestäni suomalaisille merkitys metsä, eli suomalaiset sanotaan metsällä rikas, koska metsä siellä paljon erilaisia, monipuolinen, esimerkiksi eläin tai kukkia, erilaisia marjoja, erilaisia sieniä. Ja metsässä myös, jos ihminen haluaa olla rauhallinen, esimerkiksi jos hänellä on jotain ongelmaa, hän voi mennä metsään, olla metsässä vaan. Ja siellä metsä vaikuttaa hänelle vastustuskyky, antaa hänelle eli esimerkiksi samoin kuin allergia esimerkiksi. Mm-hmm. Tarkoitatko, että suojaa allergioita vastaan vai? Joo. Okei. Okay. Suomalaiset käyttävät metsää tosi paljon. He kävelevät paljon, menevät retkellä paljon. Mun mielestäni, että... Kiitos. Okay. He retkeilevät paljon. Ja sano vielä, mikä sun viimeinen ajatus oli. Vaikka aika loppui, niin mitä sä halusit vielä sanoa? Anteeksi, minä unohdin, mitä mä haluaisin lausa. Joo. Mutta ihan turhaa sä, Liina, mietit sitä, että sulla ei olisi tarpeeksi sanoja, koska sulla on aika hienoja sanoja tässä. Eli juuri metsän merkitys on ehkä rikas tai laaja, se on monipuolinen. Siellä on eläimiä, kukkia, marjoja, erilaisia sieniä. Ja kun ihminen haluaa rauhoittua, hän tarvitsee ehkä tasapainoa hänen, jos on normaali arkielämä tosi kiireinen, hän voi rauhoittua metsässä. Vastustuskyky, tosi hyvä sana, antaa hänelle ehkä suojaa allergioita vastaan. Ja suomalaiset käyttää metsää paljon, monella tavalla. Siitä voisi jatkaa vielä, mutta 1,5 minuuttia on liian lyhyt. Hyvä. Kiitos. Hieno vastaus, Liina. Onko Maria tai Sale, oletteko valmiita? Minä voin puhua minä voin yrittää, koska se on vähän vaikea sanan lähti, mutta Joo, mutta se on aika kiinnostava. Joo, se on, joo. Joo, katsotaan mitä syntyy. Kokeillaan. Joo, okei, Sale, mä huomasin. Hyvä. Aloitetaan. Aloita puhuminen nyt, ole hyvä. Okei. Tämä minä luen tämä sananlasku lasten satukirjasta. Ja tämä on Ja minä tulin, että se on niin hyvä kannattu. Se oli tällainen tarina, että joku ihminen menevät toiseen kaupunkiin ja hän kysyvät vanhasta ihmisestä, että minkälainen asukkaat ovat tässä kaupungissa, ja hän sanoo, että minkälainen sinun vanhassa kaupungissa ihmiset ovat. Ja hän sanoi, että he ovat niin pahaa ja he ei ole hyvä ihminen. Ja sitten viides ihminen sanoi, että sama sananlasku, että sinä ajattelet, että he ovat paha ihminen. Se tarkoittaa, että sinä ajattelet pahasti ja sinä olet itse paha ihminen. Joo. Minä luulen, että kun ihmiset ovat itse paha, he ajattelevat aina pahasti, mutta kun ihminen on hyvä ja hän ajattelee aina hyvästi, sitten loppuaika, mutta sano vaan loppuun asti. Joo, se riippuu, mitä sinä luulet ja mitä sinä ajattelet. Kun sinä olet itse hyvä, sitten kaikki on hyvä, mutta kun sinä olet itse paha, sitten kaikki on paha sinulle. Vaikka se voi olla ihan hyvä, mutta sinä voi ajatella, että se ei ole hyvä. Joo. Kun sä ajattelet positiivisesti, niin elämästä tulee niin kuin parempaa, tai se elämän, ehkä sä kohtaat, elämässä sä kohtaat positiivisia asioita. Joo. Mä luulen mä seurasin sinun tarinaa ja mä en ehtinyt ihan kirjoittaa kaikkia, mitä sä sanoit, mutta se oli aika kiva kertominen juuri sen takia, että sulla oli niin kuin esimerkki. Se oli, oliko se jostakin sadusta? Joo, minä tokaan englanniksikin, minä tokaan prowers, ja nyt minä olen jostunut suomalainen sanan laskuista. Joo. Se on mielenkiintoinen minulle. Joo, kiitos. Ei ollut ihan helppo, mutta selvisit ihan hienosti, että siellä myös, mä luulen, että tätä myös voisi, jos sulla olisi enemmän aikaa, niin sä voisit vähän niin kuin strukturoida sitä enemmän, miettiä sitä, että millä tavalla voisit sanoa, mutta niin, metsä vastaa kuin sinne huudetaan, eli jos sä menet, jos sun asenne, jos sun niin kun, tiedätkö sanan asenne? Ei. Se on niin kuin se attitude, että mitä sä ajattelet asioista. Että jos sun asenne on se, että sä olet hyvin negatiivinen ja sä katselet kaikkea negatiivisten silmälasien läpi, niin sitten helposti sä löydät sieltä niitä negatiivisia asioita. Eli asenne ratkaisee tosi paljon. Hyvä, hienoa. Kiitos paljon Marialle. Ja sitten katsotaan, missä tilanteessa onko Sale. Joko asiakas lähti, voitko puhua? Voi olla, että siellä on sellainen hetki. Sano Sale sitten, jos sä voit puhua vielä. Sillä aikaa, kun Sale tekee työtä siellä, niin katsotaan. Mulla oli täällä vielä lopussa vähän lisää sanontoja. Mä voin laittaa tähän videon alle dokumentin, jossa on ne kaikki. Nyt kello on jo melkein 7. Ei oteta täyspitkää 2 minuutin mielipidettä, mutta tässä on 3 tällaista asiaa. A. Suomalaisten pitäisi arvostaa metsää enemmän. Eli ajatteletko, että suomalaiset eivät arvosta metsää tarpeeksi paljon? B. Suomalaiset olivat historiassa metsästäjäkeräilijöitä, eli he elivät metsästä, he metsästivät, he keräsivät marjoja, sieniä. Onko sama vielä? Ovatko suomalaiset vielä vähän samanlaisia metsäläisiä sinun mielestä? Ja sitten onko metsän hoito, miten Suomessa hoidetaan metsää, niin onko se sinun mielestä korkealla tasolla? Ja tehdään nyt niin, että Liina, sä saat kommentoida tätä A:ta, ihan lyhyt kommentti. Maria, sä saat kommentoida B:tä. Ja Sale, jos on mahdollista, niin saat kommentoida lyhyesti vielä tuota C:tä. Tämä on päivän viimeinen tehtävä. Eli Liina, mitä ajattelet? Pitäisikö suomalaisten arvostaa metsää enemmän? Pystytkö puhumaan? Anteeksi, mä en voinut... Keskittyä tähän. Okei, no niin, joo, ei haittaa. Pystyykö Maria kommentoimaan tuota B:tä? Joo. Olin samaa mieltä, että suomalaiset ovat edelleen metsäläisiä. Joo, koska minä luulen, että kun on kesä, kaikki lähtevät mökille ja varsinkin Joensuussa minä muistan, että minä en voi nähdä paljon ihmisiä kaupassa tai kadulla ja kaikki lähtevät ehkä mökille tai metsään. Joku voi poimia marjoja ja nyt kun tuttu alkaa kohta, paljon ihmisiä menevät siihen samaan metsässä. Ja minä luulen, että tämä tapa on nyt vielä edelleen. Se ei lopeta vielä. Minä luulen, että suomalaiset tukavat paljon luonnosta ja he ei tukavat kaupungista enemmän. Minä olen samaa mieltä, että suomalaiset ihmiset, kun he ovat eläkeläinen, he menevät ehkä maaseudulle ja asuivat siellä, kun he ovat vanhaa. Ja kun minä luulen, että kun minä puhun aina joku vanha-aikainen vanha ihminen kanssa, hän aina puhuu luonnosta ja se tarkoittaa, että suomalaiset aina pitävät olla luonnossa ja heillä ei ole joku tuo, he haluavat asua kaukana kaupungin meluista. Melusta. Tosi hienoja sanoja ja se, kiitos, tämä varmasti riittää. Se, eli sulla on selkeä mielipide siitä, sä olet samaa mieltä ja tosi monet lähtee mökille, erityisesti jossain Joensuun seudulla. Ei voi nähdä ihmisiä, tuossa pitäisi lukea, ei voi nähdä ihmisiä kaupungissa. Ja kaikki lähtee metsään, ehkä mökille, ei ehkä kesällä poimimaan marjoja, mutta syksyllä sitten ja ehkä sienestämään. Ja eläkeläiset, erityisesti vanhat ihmiset, tykkää ehkä jopa asua maalla sitten, kun he ovat vanhempia ja eivät ole työssä. Kaukana kaupungin melusta. Se on hyvä lause, hyvät sanat. No niin, kiitos Marialle. Ja sitten katsotaan vielä, Sale, oot sä nyt sellaisessa tilanteessa, että voitko kommentoida tuota C-tä? Ehkä ei vielä. Voit taas. Voit, okei. Okay. Joo, pystytkö puhumaan, Sale? Yritän jo. Joo, okei. Okay. Sun mielipidettä mä kysyin, että mitä sä ajattelet Suomen metsänhoidosta? Hoidetaanko Suomessa metsää hyvin? Mitä mieltä olet? Mun mielestäni on, Suomessa hoidetaan hyvin metsällä. Mm-hmm. Ja minun puolestani voi kerätä roskia. Ei heitä roskaat metsään. Mm. Ja ei hakata puita. Ja myös. Mitä sä ajattelet siitä puun hakkaamisesta? Onko se jotenkin organisoitu vai miten se menee? Ja. Ei voi hakata se metsään ilman lupaa. Joo. Ei saa hakata puita ilman lupaa. Joo, kyllä. Hyvä. Haluatko lisätä vielä jotain vai onko kaikki nyt tänään tässä? Ihoitelen metsässä, koska minä yleensä mä käyn metsän retkeilyyn pikkussa 2-3 kertaa. Okei, joo. Eli sä nautit. Nautin, joo. Mä nautin metsän käyttäminen. Joo, eli nautin metsästä. Se antaako se sulle energiaa? Energiaa. Joo. Voimaa. Joo. Ja se on kiva, kun se on hyvin hoidettu, siisti. Siellä voi olla. Joo. Kyllä. Ootko sä perheen kanssa, ystävien kanssa? Ystävien kanssa. Joo, kyllä. Hyvä, kiitoksia. Kiitos. Tässä kaikki tänään. Nyt jos vielä jää jotain kommentteja, kysymyksiä, mä sanon tässä vaiheessa hei ja kiitoksia. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.